Tuula Koivisto, olet julkaissut uuden kirjan nimeltä Hehkuva narsisti. Mistä idea? No, nyt hehkumme kaikki, koska on näin lämmintä tämä kesä. Ja se minun hehkuminen on ollut sellaista, että murrosiässä minä olin hirveä punastelemaan. Se hehkuminen kuuluu ja tähän ja nyt on sellainen juttu, että multa murtui jalka vuonna 2012. Ja sitten mä olin leikkauksessa ja sairaalassa 2 kuukautta. Ja sitten kun mä olin pyörätuolissa, niin siinä mulla alkoi niinku oma arvotunto nousta. Ja se oli sitä hehkumista. No niin, eli se on vahva peruste tällaiselle nimelle. Joo. Kauanko olet tätä taidetta ja kirjoittamista harrastanut? Vuodesta 1979. Siinä vaiheessa lapset meni kouluun ja mä olin työttömänä ja mulle jäi paljon aikaa ja mä aloin kirjoitella ja maalata. Joo, ja purkamaan kaikkia ajatuksia niin kuin tähän maalauksiin ja kirjoituksiin. Kyllä, kaikenlaista mitä elämässä oli tapahtunut siihen asti. No se varmaan niin kuin antaa paljon tällaista sisältöä elämään. Se on sisältö, niin kuin kaikille ihmisille on työsisältö, niin se harrastukset on minulle samalla tavalla sisältö. Joo. Kun sä maalaat, niin minkälaisia maalauksia? Onko ne vesiväri vai mitä piirroksia? No mä aloitin öljyvärimaalauksilla ja sitten on akryylillä maalannut ja tällä hetkellä maalaan vesiväreillä enimmäkseen kyllä. Just. Sehän on vaikeaa hommaa tämä vesivärimaalaus. Joo, sitä pitää paljon harjoitella. Melkein joka päivä maalaa. Jaa. No mistä aiheet tulee? Tuleeko ne päästä vai luonnosta? Viimeksi on maalannut ihan ison auringon ja 2 kukkaa siihen. Ja sen nimi on Aurinko paistaa jatkuvasti. No niin. Ne tulee ilmoista ja luonnosta ja ihmisiä maalaan paljon, varsinkin naisia. Aha. Sen jälkeen kun mä erosin, niin mä aloin naisia maalata. Joo. Kai sitä naisia on maailman historiassa maalattu enemmän kuin miehiä. Että on, joo, aikaisemmin kun miehet pelkästään maalasi, niin ne tykkäs maalata naisia. Joo. Minä olen feministi ja minä maalaan siksi naisia. Joo. Miten sitten tämä kirjoituspuoli, niin kirjoitatko juttuja vai runoja vai mikä on niin kuin lähinnä sun sydäntä? No tällä hetkellä niin runot. Mutta semmoisia lyhyitä pikkujuttuja on tehnyt ja aforismeja paljon. Mä oon semmonen lyhyen muodon kirjoittaja. Ja sit mulla on päiväkirjoja hirmu paljon. Mä pidän joka päivä päiväkirjaa. Aha. No sehän on aika merkittävä juttu. Kuinka pitkä pätkä on tällainen 1 päivän merkintä? Se saattaa olla sivun verran isossa lehtiössä ja sitten joskus lyhyempiä ja sitten runoja saattaa tulla useita siihen ja kyllä sit kertyy aina. No niin. Ja päivässä tapahtuu paljon asioita. Että päivän mittaan tapahtuu uskomattoman paljon asioita. Joo. Kun vaan pitää silmät auki ja korvat kuulolla, niin kaikkea tapahtuu. Kaikki ilmojen vaihtelut ja ihmisten tapaaminen ja mihin soittaa ja ketä käy kylässä ja joo. Kaikki auringonlaskut. Auringon nousuun minä en näe, kun minä olen niin aamuuniin. Auringonlaskut. Just. Ja kuutamot, sitten kohta alkaa elokuussa näkyy kuutamot ja tähdet. Joo. Nastolassa on paljon kulttuuria. Täällä on tämä taideyhdistys ja on Nastolan Säkenen, niin kuulutko sä molempiin näihin? Kuulun molempiin, joo. Kyllä. Just. No mites kun sä teet näitä teoksia, niin mitä kautta sä myyt niitä? Ihan itse oon myynyt. Ei mulla ole mitään. Mä oon joskus kirjakaupassa yrittänyt myydä kirjoja, niin ei ne kyllä paljon ole myynyt. Että mä itse hoidan sen myyntityön ihan, koska mulla on paljon aikaa. Just. Ja mä tutustun herkästi ihmisiin ja aina uudet ihmiset ostaa sitten. Ja entiset ostaa lisää. Joo. No mites muuten, nyt on käsitelty tätä kirjoittamista ja maalaamista, niin onko sulla vielä sitten muita harrastuksia?
No 2 on käsityö, on hirmu tärkeä käsityöharrastus ja sitten valokuvaaminen. Aha. Ne on 2 tärkeitä. No niin. Mä teen enimmäkseen pipoja, mutta teen villapukujakin ja kaikenlaista kaulaliinoja ja neuron joka päivä sitäkin jo teen. No miten nämä valokuvat, kuuluuko se tähän Nastolan kamerakerhoon tai? En mä kuulu. Mulla on semmoinen halpa kamera, millä mä kuvaan, enkä mä mistään säännöistä tiedä mitään. Niin, no joo, mutta silloin se luovuus pääsee niin parhaiten esille. Joo, valokuvat on tärkeitä, joo. No, onko tähän syksyn mittaan sulla jotakin tiettyjä suunnitelmia taidesektorilla tai muuten? No syksyllä mä jatkan vaan runojen kirjoittamista ja sitten onhan mulla paljon suunnitelmia, että sitten kun ilmat muuttuu, niin kuin äsken sanoin, kun alkaa tähdet ja kuun näkyä, niin sitten mulle tulee lisää maalattavaa ja kaikenlaista kivaa. Syksy on ihan kiva aika. Mä oon syksyllä syntynyt, syksyn No niin, joo. Niinhän se on kiva aika. Kiitoksia Tuula tästä pienestä juttutuokiosta. Oli ihan mukava jutella. Kiitos.